Tästä se alkaa. He ovat Suomen kuninkaallisin pariskunta. Mä oon varmaan vähän liian herkisiä. Tunnemme heidät parrasvalojen loisteesta ja lehtien sivuilta. Mutta nyt he paljastavat vielä enemmän ihan tavallisesta elämästä. Joo. Eiku, tää on halki. Ai se, ei tää toimi. MTV-palvelu esittää The Harvins, kutkuttoman intiimi kurkistus Rennyn ja Johannan luksuselämään pintaa syvemmälle. Ensimmäiset jaksot katsottavissa 27. huhtikuuta alkaen vain ja ainoastaan MTV-palvelussa.